Hyvää huomenta, kello on 12:30. Mä oon herännyt tässä puoli tuntia sitten. Ja Divasiirin kanssa hengailtu tässä. Mä olis Vaasaa ja mulla harmittaa niin kovaa. Mä haluaisin ottaa Divasiirin sinne mukaan, mutta mä tiedän, että mä en voi niitä siellä oikein niinku pitää missään. Niin mä lähden nyt sit ilman niitä Vaasaan. Mä käyn Johannan luona. Ja sit ehkä mun veljen luona, jos se on kotona. Mä nyt otin Divasiirin mukaan. Tuli niin surku, kun mä laitoin ne tarhaan. Diva alkoi vinkuisiin sillä, että hän ei halua jäädä tänne. Saavuttiin Vaasaan. Soitin just Johannalle, että on täällä. Ja löysin kadunvarsipaikankin tänne. Johanna tuolta kävelee tänne päin. Katsotaan, tarviiko peruuttaa vielä. Sori. Hello! Hei, tässä oli paikka. Just vapautu. Plika päässy. Oho, Sirpissä. Olipa autopa pissalle. Plika päässy kaupunkiin. Iso maailmaa. No kyllä. Aamupalaksi siis. Kanamatsara fokkakki ja smoothie ja sitten jotain kahvia. Kumpi on mun? Mä oon sun. Okei. Mä ajattelinkin, että miksi mä oon tommosen tilannut. Ja tietysti Diva ja Siiri on täällä mukana, mutta mitähän se Diva touhaa? Miten sä oot sieltä saanut itses välistä? Tuppa nyt. Tuppa pois. Tarviiko ne vettä? Hyvä. Terve. Nyt tytöt osaa olla hienosti. Jatka vaan. Siirillä on korkean paikan kammo. Tultiin 4 kerrosta rappusia ylös, niin tämä menee aivan seiniä pitkin. Tilasin itselleni, miten menee noin kauan? Sushia Voltilla, koska mä oon nyt isossa kaupungissa, niin mä voin tilata Voltille sushia. Kotiovelle kuulemma asti. Joo, tulee. Okei, siis papukaijamerkki näille kahdelle, kun ne osaa niin nätisti olla täällä eteisessä. Nyt saapuu mun ruoka. Aha. Niin saapuu. Mun on kylmä. Mun on niin kylmä, että mun täytyy laittaa toi, meinasin sanoa jääkaapin ovi, mut siis tää. Oikeesti. Täällä on kuuma täällä sun kämpässä. Sen takia mä oon avannut sen jääkaapin oven sieltä. Tämmönen tuli sitten täältä. Onko täällä puikokki? Oh. Kattokaa miten pieniä noi on. Siis mä laitan mun käden tähän. Noin mun sormenpään kokoisia. Tuun Lapista ja kylmetän sun kämpän niin, että sun pitää... Nyt me lähetään. Mä oon itseasiassa vähän aikataulusta myöhässä, kun mä oon menossa 5 Johannan työ, toisen Johannan työ. Niin kello on nyt 20 yli ja mulla ajaa se melkein tunti täältä. Sitten kun mun pitää käydä korvalla viemässä nää koirat takas. Siiri, tuu! Siiri jännittää ihan hirveesti täällä. Selkeästi korkean paikan kammo näillä molemmilla. Tulin käymään täällä. Tilanne päällä. No, ketäs täältä oikein löytyy? Viljami löytyy ja Elmeri löytyy ja Olivia löytyy. Voi voi, täällä on vaikka ketä. Ja äitikin löytyy ja iskäkin löytyy. Ja minäkin. Minäkin löydyin. Ja Siiri ja Diva. Ja tämä on amerikkalaisten autojen cruising. Joo, ja mäkin toin oman vara-auton tuonne. Jätski aika. Kuinka se on tötterön sä oikein otit? Ei täys edes pysynyt varmaan tötterössä. No ei varmaan. Okei, voi morjes minkä kokoinen jätski. Mä otin ison pallon, mutta mä sain kasan jäätelöä. Jäätelö vie puhdistus. Nyt päästiin isken luo. Ja siis hetkinen, kuka täältä löytyy? Saatko sä ne kengät itse pois? Mahdottoman ihana. Olivia, sulla on se kaulakurinnut kaulas, mikä mulla oli päässä tuossa yksi päivä. Onks toi se sama? Oh, sulla on aika ole. Hieno kaulakuru. Eikö sulla ole sydänhelmiä? Aika ihana kaulakuru. Hei heppa. Hei hei. No niin, nyt lähti vieraat. Mä otan läppäri ja alan tekemään töitä. Päivittelen valmennettavien ohjelmia. Ja sitten
sitten teen muita tietsikkatöitä tässä nyt aivan keskityn tänne näin, niin laitan sitten kameran pois. Hei, mun petissä on 2 koiraa täällä, mihinkä mä menen nukkumaan, jos te ootte siinä? Häh? Ehkä on vähän ahdasta mennä nukkumaan, kun 2 koiraa on siinä. Ei haittaa, se saattaa nukkua siinä. Hyvää huomenta. On myös meidän ystävän Sirja tarhalla, se oli niiden aupalla. Kanepunaa kinkkua ja liapulloa. Ole hyvä. Ole hyvä. Mä tulin korjaamalle nyt kuvaamaan, kun Hannu tekee töitä. Otanko mä kuvia? Mä otan kuvan. No niin, sitten mä otan videon. Moi! Missäköhän Siiri on? Missäköhän Siiri on? Mitä Siiri touhaa? Nyt on Diva ja Siiri kyydissä. Ollaan lähdössä mun siskolle Kauhajoelle. Juu! Ja Valtti! Hyvä! Onpa Toivemaalla hieno puffihuivi. Happy Huskies huivi. Siiri, mikä meni Siiri? Mun pitäis mennä aamupalalle, mä en oo syönyt aamupalaa vielä. Vähän. Niin. Onks ihania koiria? Hei! Tuliko Diva ja Siiri leikkimään sun kanssa? Mihinkäs sä nymmeet? Tässä on ollut ennen vanha paikki. No näk. Lähdettiin pienelle kävelylle. Diva ja Siiri ja Veikko menee tuolla pyörällä jossakin kaukana jo. Kuka ihme tänne takapenkille on yhtäkkiä tullut? Minä. Häh? Mihin me ollaan menossa? Penkittämään Diva ja Siiri. Aivan. Me tultiin metsäretkelle. Olemme olleet metsäretkelle. Joo. Hyvä näillä kollarilla ja lenkkarilla täällä, mutta täällä on kyllä niin kuivaa tää maa, että hyvin pääsee. Käytiin tossa Johannan kanssa Hetan luona syömässä ja istuskeltiin siellä. En viittinyt kameraa siellä ottaa esille, mutta siellä on käyty. Nyt ostin itse asiassa, kun tultiin tänne, niin junaliput huomiseksi. Lähden huomenna tiistaina nyt sit kotiopäin, kun keskiviikkona ei mennä ollenkaan junia Rovaniemelle. Mun on pakko lähteä huomenna. Niin, nyt on sitten viimeinen ilta täällä. Ei haitannu. Diva ja Siirin iltaruoka. Piennyt ne on jo syönyt. Mun pitää aina seisoa häkis, kun Diva syö, muuten se ei suostu syömään. Kiva tuo vesikippo. Mulla on tuolla toisessa tarhassa vesi, niin toivottavasti ne ei juu tuosta. Se on sellainen eläin, jolla on 4 siipeä. Ja... Perhonen. Pelataan aljasta. Se on sellainen, mikä laitetaan sormeen. Siinä sormus? Iman. Lelumissa vai? Kokeiluhevonen! Joo. Sitten vanha ihminen, jolla jalat poikki, istuu tämmöses. Sairaalassa mennään semmosella. On varmaan joku pyörät. Laanen maatilan eläin. Lehmä. Kissa, lammas. Sitten vaalianpunainen maatilan eläin. Vipsa. Possu. Hyvää huomenta. Mun lähtöpäivä. Mä oon tässä aamun siivosin ton huoneen, laitan lakanat pesuun ja vein Diva ja Siirin ulos. Ja oon tehnyt töitä puhelimella. Ja nyt katsotaan paljon täällä on vielä pesukoneessa. 7 minuuttia. Mä laitan noin kuivumaan vielä noin lakanat. Ja sit mä menen tonne myymälään. Iskä lähtee viemään mua juna-asemalle Seinäjoelle sitten. Okei, mun pitäis näitten tavaroitten plus Diva ja Siirin kanssa selvitä nyt kotiin. Tää on ihan täynnä, painaa varmaan 500 kiloa. Sitten on lankaa, siis mä oon tehtänyt mun kuorista lankaa, ne on ollut mun kaverilla. Niin mä otan ne mukaan.
ja sit toi reppu. Huh, ja sit vielä koirat. Diva ja Siiri valmiina lähtöön. Saavutaan Rovaniemelle ihan justiin. Diva ja me sinne mennään. Takaisin autolla. Mä annoin koirille vettä ja nyt mä vielä vähän pissata niitä tässä. Sit lähdetään tänne keskustaan. Mä kävin tossa Kultasepän liikkeessä, että mä olisin pienennyttänyt tämän mun sormuksen, koska tää on vähän iso. Mut en mä nyt jättänyt sitä sitten sinne kuitenkaan. Ja kävin nostaa itselleni evästä. Me lähdetään nyt ajelemaan kohti Ivaloa. Kello on 26 nyt. Se oli luvannut tänne lumisadetta, mutta ilmeisesti kaikki lumi on jo sulanut. Ei huono ollenkaan auringonpaisteessa ajella kotiapäin. No niin, tulihan se lumisade. Okei, täällä on ainakin lunta. Me ollaan kotona. Siiri saa mennä. Otetaan Siiriltä kaulapan. Hei, jättä kun te sano mitä, kun äiti tuli kotia. Hei. Hei, mitä koiria. Kiva nää mun hiukset. Kävin äsken ruokkii koirat ja silittelemässä ja rapsuttelemässä niitä. Ja mä lopetan tämän mun matkablogin nyt tähän. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tän. Ja paina peukkuun ylös, jos tykkäsit. Tilaa mun kanava. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joten siihen asti. Moikka!